Hei kaikille! Hei! Nyt meillä on ilo esitellä meidän alkutalven Dot Woman uudet mekot. Mulla on päällä ihan uusi malli nimeltä Leslie. Lesliessä on V-kaulaukko, ei ole liian syvä. Sitten hiha ylettyy tuohon kyynärpään alapuolelle, 3/4 hiha. Tässä on laskettu tämä vyötärökaistale tuonne taakse. Täällä on hyvin tilaa lantiolla ja tämä ylettyy suunnilleen tuohon polven yläpuolelle mulla, mutta sulla on vähän taas sit pidempi suunnilleen siihen polveen asti. Jep, ja totahan on toi sininen, mikä sulla on päällä. Yes. Ja sitten musta. Tämä on oikeastaan meidän mekoista nyt ehkä arkisin malli. Eli tämä on semmoinen käyttömekko. Tämä menee arkeen, mutta voisin pitää kotonakin vaan tätä, tai on pitänytkin. Joo. Se on mukava kotimekko. Totta. Ja mulla on nyt sitten päällä tämmönen klassinen kietasumekko. Elikkä 3/4 hihat, ihan takkimaisesti aukee, sidotaan tuohon vasemmalle puolelle rusetille tai solmulle. Ja helma on kivasti vähän epätasainen, elikkä tää päälliosa on pikkasen pidempi. Ja mulla se tulee just tuohon aika napakasti polven alle, mutta taitaa siis kai sullakin tulla just siihen polveen. Just siihen polveen, joo. Ja tästä on tosiaan tää ihana punainen. Tää on tosi kirkas, aivan upea ja sitten klassinen musta. Oikein ihanat. Ja näähän on näitä tämmösiä venyviä tätä meidän jerseykangasta. Aivan ihania päälle. Sitten meillä on kolmas malli. Jes, näytetään se vaikka punaisena. Jep. Elikkä kolmas malli on violet. Näytetään vähän lähempää. Siinä on aivan ihana hiha. Tuollainen pieni fyrrykantti. Tässä on vähän 60-luvun henkeä tässä mekossa. Ja tämä istuu myös kauniisti täältä ylhäältä ja sitten vähän levenee alaspäin. Joo, toi on aivan ihana. Ja sitä löytyy tosiaan toi punainen, tumman sininen ja musta. Tällaiset mekot mun mielestä aivan ihania ja ihania pitää. Tosi mukavia päällä. Materiaali on niin joustava ja pehmonen. On. Pestään 30. Kuositellaan pesun jälkeen, eli katsotaan, että saumat on kunnolla, pannaan henkarille kuivumaan ja tästään päälle.